Just go straight and then left. Mene vain suoraan ja sitten vasemmalle. Mene vain suoraan ja sitten vasemmalle. But why are you telling me the directions? Mutta miksi kerrot minulle ohjeet? Mutta miksi kerrot minulle ohjeet? Is that not obvious? Eikö se ole itsestään selvää? Eikö se ole itsestään selvää? No. Nothing you say is obvious. Ei, mikään sanomasi ei ole selvää. Ei, mikään sanomasi ei ole selvää. Okay. Let me explain it to you then. Hyvä on, anna minun sitten selittää se sinulle. Hyvä on, anna minun sitten selittää se sinulle. Please start explaining. Ole kiltti ja ala selittää. Ole kiltti ja ala selittää. I don't want you here. En halua sinua tänne. En halua sinua tänne. But I do. Mutta minä haluan. Mutta minä haluan. You never understand. Sinä et koskaan ymmärrä. Sinä et koskaan ymmärrä. I always understand, but I prefer to ignore it. Ymmärrän aina, mutta jätän sen mieluummin huomiotta. Ymmärrän aina, mutta jätän sen mieluummin huomiotta.